tukea! Muut syöksyä eteenpäin! Ampukaa! Ryhmän vartiomiehenä. Vartiopaikkanne on tuon kumpareen päällä. Vartiopaikalle siirrytte metsän oikeaa reunaa pitkin. Vastaatte siitä, ettei vihollinen pääse yllättämään. Mikä on patrunan tilanne? 2 lipasta. 1 lipas. Selvä, tasatkaa. Tuliasemanne tässä. Tulialueen vasen raja, mänty. Oikea raja, kivi. Nimeä maaston. Vasemmalla mänty, 200. Mänty 200. Keskellä tie 150. Tie 150. Ja oikealla lato 300. Lato 300.
Ilmoita. Ainakin ryhmän verran vihollista suon takana. Ryhmän verran suon takana. Jos liikutte pesäkkeen alueella, käyttäkää merkittyä reittejä. Tupakointi on ehdottomasti kielletty. Ja minkä näköisiä valoja ei saa käyttää. Ryhmän verran vihollista tulossa suon takana. Helvä, tulko harjo? Ei, tule kohta. Heikkinen, asemaan. Tie! Huomio! Tie! Huomio! Tie!